Moi, tervetuloa mun kasvinsuojelujakson pariin. Nyt ollaan kuitenkin täällä mun maanparannusnurmella. Katsotaan vähän, että mitä tällä on suunnitelmia tehdä ja mitä tähän mahdollisesti syksyllä kylvetään. Tänään mä saan myös vieraaksi Pasfilta Annin ja Hanneksen. Käydään vähän katsoa, että mitä esimerkiksi herneelle kuuluu. Mä tulin pitkästä aikaa katsomaan, mitä tämä mun maanparannusnurmi näyttää. Tämä on siis perustettu tällaisella monilajisella nurmiseoksella, että saadaan mahdollisimman paljon niinku erilaista juuristoa sinne maahan, kun erilaisella juuristolla on erilaiset vaikutukset sinne maahan. Esimerkiksi kun tämä sikurijuuri tästä lahoaa pois, niin sitä myöten pääsee sitten vedet hyvin imeytymään sinne salaojiin saakka. Ja sitten on tosi paljon mikrobeille ruokaa myös siellä syvemmissä kerroksissa. Kun sitten taas joku apilla tekee siihen vähän pinnempaa juurta ja sitten varsinkin nuo juurikasvit, kun nuo nurmikasvit tekee tällaista pientä hiusjuuristoa tähän näin, mikä on sitten taas niinku erilaista syötettä sinne maahan. Ja tämä on siis viime vuonna jankkuroitu. Kun tämä lohko vähän viipyillen kuivi, niin se oli sellaista niinku tiiliskiveä oli se siellä maan alemmissa kerroksissa, niin nyt me saatiin rikottua sitä mukavasti. Niin tämä murustuu täältä alempaakin tosi hyvin. Ja sitten nämä kasvien juuret on kasvanut täällä murusten seassa, niin sitten stabiloi sen tilanteen sellaiseksi hyväksi. Tähän olisi nyt sitten tarkoitus perustaa syysrypsirapsi. Luultavastikin ehkä siihen alkuun vähän jotain kemiaa ja sitten kultivointi, että sitten se ei vien näitä hyviä maamurusia, mitä me ollaan tähän pintaan saatu kerättyä, niin sinne maan uumeniin, mitä se kyntö sitten luultavastikin tekisi. Mutta vähän pitää vielä miettiä, että mikä on se oikea strategia, että et pitäisikö mahdollisimman aikaisin päättää tämä nurmi, niin kuin ruotsalaiset tekee, että sitten tavallaan se kaikki kosteus, mitä tulee tässä kesän aikana, niin sitten se varastoituu sinne maahan, eikä olisi mitään kasveja sitä siellä käyttämässä. Mutta katsotaan nyt, miten tämä kesä tästä edistyy ja miltä sitten edes näyttää siellä lähempänä elokuun alkua, että päästäänkö me edes perustamaan syysrypsirapsia tai et kannattaako se, koska se pitäisi päästä kuitenkin kylvää siihen tosi heinäkuun loppuun, elokuun alkuun, koska se taimettuminen ratkaisee niin paljon, että jos me ei saada ollenkaan vettä taivaalta, niin sitten se ei kyllä idä siellä. Seurataan tilannetta kuitenkin tässä kesän mitta ja viimeistään sitten syksyyn nähdään, että onko tämä kylvetty vai ei. Mutta lähdetään hei seuraavaksi katsomaan tuonne hernepellolle. Sinne tulee noi Pasfin Anni ja Hannes katsomaan mun kanssa, että miten konaksisruiskutukset on onnistunut. No niin, moro. Morjesta, morjesta. Mahtavaa, kiva kun pääsitte taas Elimäällä käymään. Mennäänkö katsoa tätä mun hernelohkoa? Joo, täällä on kyllä näyttävä tauke. Tää hernepeltohan näyttää hyvälle, että onko sulla mikään lajike täällä kasvussa ja paljon tässä on kylvätiheys. Tämä on astronaut-lajiketta ja tässä on oikeastaan yli 100/4. Mä oon 100 pitänyt sellaisena niin kuin tavoitteena, että koska tämä savialueella ne riskit siinä, että tulee jotain poikkeusolosuhteita, niin ne on aika isot, niin mä tykkään käyttää siellä paljon suosituksia niin kuin kovempia kylväsiemen määriä. Aivan. Tämähän on hyvin puhtaan näköinen pelto sinänsä, että onko sulla ollut mikä kasvinsuojeluaine ratkaisu käytössä? No konaksikseen ja sitten mä laitoin vähän mausteeksi siihen metroa, niin ruiskutettiin se siinä kylvön jälkeen ennen herneen taimettumista. Elina on käyttänyt tällä lohkolla konaksisvalmistetta. Konaksis on meidän uutuus, rikkakasvivalmiste, herneen, härkäpavun ja kevät- ja syysrapsi rikkatorjuntaa. Siinä on kaksi eri maavaikutteista tehoainetta ja käyttötapa sillä on aina ennen taimettumista. Ja nämä kaksi eri tehoainetta, niin tuo paitsi sitä hyvää rikkakasvitehoa, niin myöskin hyvän vaihtoehdon rikkakasvien resistenssihallintaa. Ja tehoa konaksiksella saadaan muun muassa saunakukkaan, peippiin, vesiheinään ja myöskin mataraan ja sitten heinämäisistä rikkakasveista kylänurmikkaa. Ja jos on viljelykierrossa syysrapsia, niin kannattaa pistää tuotennimi mieleen, koska konaksiksella on tosiaan todella hyvä teho siihen saunakukkaan, mutta se on myöskin kustannustehokas vaihtoehto syysrapsilla. Kun mietitään, riippuu tietysti rikkapankista, mitä siellä on, mutta sanotaan, että metro
Mistral, Metriputsini on myös hyvä seoskumppani sille, että joku 50-70 grammaa, niin ne täydentää hyvin toisiansa ja on semmoinen ruiskutua ja unohda ratkaisusi. Mm. Mitä sä sanoit tuossa aiemmin, että sä oot jo kevätviljatkin päässyt ruiskuttamaan? Joo, aika hyvällä mallilla on kaikki niinku sen suhteen, että alkuviikosta ruiskutettiin viimeiset, niin mennään vaikka katsoa seuraavaksi sitä mallasohralohkoa, että mitä siellä näyttää. Joo, sehän kuulostaa. Mennään. No niin, me tultiin tänne mallasohralohkolle. Mitäs te olette mieltä? Tää on siis saanut ensimmäiset kasvinsuojeluaineet tuossa alkuviikosta. Joo, no niin. Siis elinvoimaisen näköistähän tää on. Joo. Tänne siis vedettiin Medaxmaxia ja sitten Priaxoria myös siihen kylkeen. 0,5 meni sitä. Just. Sinällänsä, että kyllähän sen huomaa periaatteessa, että tää on niinku varsin tanakkaa, kun kokeilee käsillä, että on on saanut Medaxia sinänsä, että ja puhtaan näköistä on siis lähtökohtaisista taudeista, että siinä mielessä niin kun on toiminut. Oliko sulla minkälainen viljelykierto? Mitä joo, tässähän oli siis ohra oli viime vuonna, sen takia se Priaxori oikeastaan vedettiin sinne. Ja täällä oli ensimmäisissä lehdissä oli vähän verkkolaikkua siemenen mukana. Varmasti tullut, vaikka oli peitattu siemen, niin se ei ole ihan 100-prosenttinen kuitenkaan, niin sen takia mä halusin varmistaa sen. Vaikka siis tämähän on tosi puhtaan näköinen kasvusto, että se ei ole tavallaan, kun on ollut sellaiset olosuhteet, niin se ei ole pompannut ylemmille lehdille sieltä, että se on aivan pysytellyt siellä alimmilla lehdillä. Mutta sitten mä halusin sillä myös varmistaa sen, kun nyt tiesin, että tulee tällaiset kuivat, kuumat olosuhteet, niin että sit se vähän niin kuin paremmin selviäisi niistä. Vai mitä te olette mieltä? Joo, Priaxorillahan on kyllä siis fysiologisia hyötyjä sinällään, että se vähentää kasvin stressihormonin eritystä sinänsä, että siinä mielessä kyllä on oivallinen valinta. Ja tämähän on nyt tosi tiheen näköistä, että paljonko sulla oli kylvötiheys tässä? No joo, tämähän on aika, tässä on 700 reilu per neliö, niin sen takia mä oon miettinyt sitä, että miten toi kasvun säädä sit jatkossa. Tietysti hellehän nyt niin kuin aika hyvin siinä toimii, mutta sit varmasti täytyy tarkkailla sitä, että pitääkö sinne vielä laittaa jotain lisää. Tai tää saa Medaxia sen 0,3. Niin mitäs te ootte mieltä, että mikä olisi seuraava askel? Niin, no nyt varmasti siis sinällään vaan seuraa tosiaan, että miten olosuhteet etenee, tuleeko siis sateita ja sitten lippulehtivaiheessa antaa lisää kasvun säädettä kautta tautiainetta, jos tarve vaatii. Joo. Mä olin oikeastaan ajatellut, että antaisi vähän aikaisemmin ennen lippulehtivaihetta niin uuden ton tautikäsittelyn ja just sitten siihen vaikka terpainen, että sitten se lyhentäisi niitä solmuväliä. Joo, se kuulostaa erittäin fiksulta. Joo, koska joskus on ollut sitä, että on tuntunut, että siinä on ollut vähän viherryttämisvaikutusta, tai että se on ollut se raja niin huomattava siihen muualle, kuin mihin on sitten vetänyt sen viimeisen kasvun sääteen, niin sitten sen takia haluaisin varmistaa sitä, että pääsee puimaan hyvissä ajoin. Oikein, joo, ja pysty kasvustoa. Joo, just ihan näin. Tässä oli mun kasvinsuojelujakso. Kiitos seurasta. Seuraavassa jaksossa katsotaankin sitten tarkemmin kerääjäkasveja, aluskasveja ja palataan tänne myös katsomaan, mitä tämä näyttää heinäkuussa. Moikka!